Hei, mä kynsilakkavideon teen nyt, niin mä aloitan tämmöstä se. Mä aloitan vaikka kaikista, jotka on Seppälästä. Okei, niin. Tää on vähän likainen tosta, mutta arvassa. Pinkki, Build Shine, niin tän väri on... Mikä on väri? En mä tiedä. Ei. Niin tää on alennusmyynnistä maksoi joskus 2 €. Sitten Seppälästä jälleen. Nämä tuli samassa paketissa. Näitten Wild and Mild. Näin. Tämmösiä. Sitten nekin oli siis Seppälästä. Mä sanoin, jos ei ole Seppälästä. Ne oli 3 € yhdessä paketissa. Tämmönen Seppälästä euro. Seppälästä yhteensä 7,90. Seppälästä 3,95. Tämä en tiedä missä. Tosta olisi kaikki Seppälässä. Tätä mä en tiedä missä tää on, koska mä oon saanut tän mun äitiltä. Se on siis se vanha. Sitten tämmönen, tää on tullut joku manikyyri leikkisetin mukana, mutta mä käytän tätä niinku silleen kirkkaana. Sitten tämä. Tämä on, en tiedä mistä, jos olen löytänyt jostain. Tää on H&M:ltä. H&M:ltä. Olen violetti. Mulla ei ollut kovin paljon kynsilakkoja ja siinä oli. Että hei!